Tämä näyttää ihan hyvältä. Toivottavasti myös Teamsissa. Kyllä sielläkin tuli äsken vastaan. Niin näkyy samalla tavalla. Joo, no niin. Joo, hyvää iltaa. Minä olen arkeologi Vadim Adel Pirkanmaan maakuntamuseosta ja huolehdin muun muassa Kihniön alueen arkeologisista kohteista meillä museolla. Pääasiassa teen lausuntotyötä erilaisiin maankäyttöhankkeisiin liittyen, mutta sitten tarpeen mukaan teen myös maastokäyntejä ja tähän pidän esitelmän Pyhäniemen alueen löydöistä ja muista Kihniön arkeologisista kohteista. En mitenkään kattavasti, mutta ainakin tärkeimmät asiat yritän mainita. Ja koska meidän tilaisuus on myös Teamsissa, niin on parempi, että mä täällä istun koneen ääressä. Minun on helpompi seurata tätä Teams-esitystä. Kihniön alueelta tunnetaan tällä hetkellä 8 esihistoriallista kiinteää muinaisjäännöstä. On kivikautisia asuinpaikkoja 5 kappaletta ja sitten täällä Nerkkoonjärven länsirannalla on asuinpaikka, jolla on asuttu myös kivikauden jälkeen varhaismetallikaudella, eli jos tarkemmin puhutaan, niin pronssikaudella noin 4000 vuotta sitten ja kivikausi sitä ennen. Ja nyt tunnetaan myös 2 rautakautista kohdetta. Ne löytyvät ihan viime vuosina. Kihniön ensimmäiset rautakautiset kiinteät muinaisjäännökset ja ne sijaitsevat nimenomaan täällä Kankarinjärven itärannalla Pyhäniemen alueella. Ja siksi mä keskityn ennen kaikkea Pyhäniemen alueen löytöihin. Ja lisäksi tunnetaan 16 historiallisen ajan muinaisjäännöstä. Suurin osa tervahautoja. Lisäksi on viljelyröykkiöitä, niin täällä Nerkkoonjärven itärannalla on kohde, muistaakseni Kotaniemi-niminen paikka, jota itse olen käynyt tutkimassa. Ja sitten on muita historiallisen ajan kivirakenteita. Ja lisätietoja niistä kohteista löytyy internetistä Museoviraston tietopalvelusta kyppi.fi ja myös maakuntamuseon tietokannasta siiri.tampere.fi. Kiinteiden muinaisjäännösten lisäksi tunnetaan niin sanottuja irtolöytöjä, eli sellaisia esinelöytöjä, jotka eivät välttämättä liity mihinkään kiinteään muinaisjäännökseen tai joiden kohdalta ei ehkä ole vain löydetty vielä mitään kiinteää jäännöstä, esimerkiksi asuinpaikkaa. Ja kivikautisia löytöjä oli 90-luvulla Matti Huurteen mukaan noin 20 täältä Kihniön alueelta. Ja tästä kartasta näkee hyvin, että ne löydöt keskittyvät vesien rannoille ja erityisesti tällaisten järviketjujen rannoille sekä Kihniössä että Parkanossa ja muuallakin. Ja yksi merkittävä löytön keskittymä on nimenomaan täällä Kankarinjärven itäpuolella Pyhäniemen
ympäristössä. Ja tästä kartasta näkee tosi hyvin myös sen, että jo kivikaudella nämä vesireitit olivat tosi tärkeitä ihmisille. Et paitsi että vesien äärellä on asuttu, niitä pitkin on myös liikuttu paikasta toiseen ja mahdollisesti jopa alueelta tai niin kuin varmastikin alueelta toiselle, koska osa löydöstä on sellaisia, että niitä ei ole varmasti valmistettu paikalla, vaan niitä on myös kuljetettu välillä hyvin pitkiäkin matkoja alueelta toiselle. Ja täällä me nähdään tosiaan tämä vesireitti, joka on ollut todella tärkeä Kihniön historiassa ja esihistoriassa. Eli etelässä se Kyrösjärven kautta liittyi Kokemäenjoen muuhun päävesistöön ja sitten Kyrösjärveltä mentiin pohjoiseen Pääräjokea pitkin ja sitten Parkanon järviä ja edelleen pohjoiseen tänne Kihniön alueelle. Ja täältä myös alkoi toinen vesireitti, joka johti sinne pohjoissuuntaan Etelä-Pohjanmaalle, Kihniönjoen ja sitten Seinäjoen kautta pohjoiseen. Eli siinä mielessä Kihniöllä on ollut aika keskeisenkin rooli tämän vesireitin historiassa, jos katsotaan karttaa, koska täällä tosiaan nämä kaksi saman reitin osaa yhdistyvät tai tulivat tosi lähelle toiseen, että on voitu siirtää veneitä vesistöstä toiseen ja jatkaa matkaa. No kuitenkin vanhimmat löydöt ja asuinpaikat ovat todennäköisesti ajalta ennen järvien syntymistä. Vanhin esihistoriallinen kausi Suomen historiassa mesoliittinen eli esikeräinen kivikausi alkoi Suomessa reilusti yli 10 000 vuotta sitten ja päättyi noin 7 000 vuotta sitten, mutta ei se alkanut yhtä aikaa niin kuin koko Suomessa tietenkään, vaan ensin Etelä-Suomessa Salpausselkien alueella ja sitten asutus levisi vähitellen vuosisatojen aikana sitten pohjoisemmaksi. Ja syynä oli tietysti jääkausi, joka oli vasta päättymässä ja heti jäätikön sulamisen jälkeen lähes koko Kihniön alue oli joutunut veden alle, eli Joldeenmeren alle, ja näitä kuivaa maata, tällaisia pieniä kuivia saarekkeita oli ainoastaan täällä Kihniön kaakkoislaidalla, eli nämä punaiset tai vaaleanruskeat läikät tässä, eli ne korkeimmat kohdat, noin 180 metriä korkeat paikat, niin ne olivat kuivaa maata, mutta muuten oli meren pohjaa. Ja vähitellen sitten maa alkoi kohota veden alta ja se maan kohoaminen jatkuu edelleen, mutta paljon hitaampana. Ja sitten Joldeenmerta seurasi Ankylusjärvi-niminen Muinais-Itämeren vaihe, joka alkoi suunnilleen samoihin aikoihin kuin on Suomen vanhin asutus. Ja tästä nähdään tämä Kihniön alue ja sen ympäristö Ankylusjärven aikana noin
10,500 vuotta sitten, niin kuivaa maata on jo huomattavasti enemmän, mutta edelleen ollaan tämmöisessä saaristossa. Ja vanhimmat kivikautiset esinelöydöt Pyhäniemen alueella ainakin ja sen lähiympäristössä ovat Yli-Ristaniemen tilan alueelta löytyneet kivitaltat. Ne ovat niin sanottuja käyräselkeisiä koulutalttoja ja niiden ikä on pääsääntöisesti yli 8000 vuotta. Ja siihen aikaan tosiaan merenpinta oli edelleen laskemassa ja paikoin oli jo laskenut sille tasolle, että ensimmäiset järvet alkoivat puroutua itsenäisiksi altaiksi. Ja jos verrataan näitä kahta kautta, niin tämä oikeanpuoleinen on GTK:n maastomalli, niin siitä näkee, että miltä tämä Kihniön alueen näytti silloin, kun vesi laski vielä alemmas, niin täällä, missä on tämä tärkeä järviketju tai järvilaakso, josta olen puhunut, niin se oli tällainen, sen kohdalla oli tällainen salmi, meren salmi kahden ison saaren välissä. Ja tällaiset salmit, niiden rannat olivat jo aika suosittuja kivikautisilla ihmisillä ja niillä rannoilta jo löytyy asuinpaikkoja. Ja vanhin asuinpaikka onkin tällä Pyhäniemen alueella ollut ainakin korkeuden perusteella tämä Ylä-Ristaniemi 2 asuinpaikka. Eli se itse Pyhäniemi on täällä, jatkuu tänne alas. Ja tosiaan tämän joen pohjoispuolella tai salmen pohjoispuolella, niin pellon yläosassa on tämä asuinpaikka. Ja sieltä on nimenomaan löytynyt näitä käyväselkeisiä koulutalttoja. Ja se, että se sijaitsee näin korkealla ja kaukana, suhteellisen kaukana vedestä, kertoo nimenomaan siitä, että se ei ole järven ranta-asuinpaikka, vaan todennäköisesti vielä Itämeren Ankylosjärvi-aikainen asuinpaikka. Eli sitten vesi laski vähitellen nykyiselle tasolle ja järvet puroutuivat merestä. Ja jatkossa kivikautinen ja nuorempikin asutus tällä alueella sijoittuu nimenomaan niin kuin järvien rannoille. Ja tämä Pyhäniemen alueen muinaisjäännöskokonaisuus on hyvin mielenkiintoinen. Eli siihen kuuluu siis 4 kivikautista asuinpaikkaa. Yksi on tämä edellä mainittu. No sitten etelässä on tämä Ylä-Ristaniemi 1. No sitten on Joensuun asuinpaikka ja laajin, ainakin tämänhetkisen tiedon mukaan laajin asuinpaikka on nimeltään Pyhäniemi. Ja sen sijainti on tosi tyypillinen kivikautisille asuinpaikoille ja maasto on sellaista hyvin tyypillistä, eli sellaista mäntykankasta ja maaperän hiekkaa ja tosiaan jokien suut olivat todella suosittuja asuinpaikkoja kivikaudella.
No lisäksi tällä samalla alueella on rautakautinen hautapaikka, nimeltään Kirkkoranta, joka on löytynyt vähän aikaa sitten. Ja lisäksi 7 hiili- tai tervahautaa. Ne on merkitty tähdillä tähän karttaan. Ne on tällä alueella osittain päällekkäin sen kivikautisen asuinpaikan kanssa. Pyhäniemen kivikautisella asuinpaikalla on tehty kaivauksia 80-luvulla. Ja se löytyi inventoinnissa, arkeologisessa inventoinnissa vuonna 1974, ja inventointia on sitten tehty myös 2000-luvulla. Viimeisin tehtiin viime vuonna liittyen tämän Pyhäniemen alueen kehityshankkeeseen tai sen suunnitteluun. Ja siinä täsmentyvät tämän kivikautisen paikan rajat ja lisäksi löytyy lisää näitä nuorempia kohteita, eli terva- ja hiilihautoja. Ja lisäksi jonkin verran täsmentyi tämän rautakautisen hautan rajaus, ja sekin oli löytynyt vasta vähän aikaa ennen inventointia harrastajien ansiosta, eli metallinetsin harrastajat löysivät sen. Tästä oli muistaakseni paikallislehdessä juttu. Mutta palataan tähän kivikautisen asuinpaikkaan, joka on hyvin mielenkiintoinen. Eli sieltä on löytynyt hyvin eri-ikäistä aineistoa, kiviesineitä tai niiden kappaleita, esimerkiksi liuskekärjen katkelma, tauttoja, eri-ikäistä kivikautista keramiikkaa, ainakin niin sanottua myöhäistä kamppakeramiikkaa, mutta mahdollisesti myös varhaista, jolla on ikää yli 6000 vuotta. Eli nyt ollaan jo mesoliittisen kauden loppupuolella ja sen jälkeen sitten alkaa keraaminen kivikausi, eli neoliittinen kivikausi. No, sitten on kvartsiesineitä, kvartsiistoksia, jonkin verran piitä, palannut paluuta ja tulisievien jäännöksiä. No, tässä on muutama kuva tai piirros niiden 80-luvun kaivausten löytöluettelosta ja myös yksityishenkilön löytämästä kourutautasta. Niin tämäkin on muodoltaan käyrä-selkeän kourutautta, vaikka vähän erilainen, pidempi kuin nuo aiemmin näyttämäni Yliristaniemen kourutautat. Silti tämäkin menee mesoliittisen eli esikeraamisen kauden puolelle, eli tällä on ikää yli 7000 vuotta. Ja tämänhetkisen tiedon vaikuttaa siltä, että juuri tämä kourutautta on se Pyhäniemen alueen vanhin löytö. Mutta kaivauksissa siis on löytynyt myös kivitauttoja. Esimerkiksi tällainen pieni tasatautta, joka sekin muodoltaan itse asiassa muistuttaa eniten mesoliittisen kauden lopun tai sitten keraamisen ajan alun kivitauttoja, eli tällä voi olla ikää noin 7000 vuotta. Tässä on esimerkkinä myös pieni kvartsikaavi. No, keramiikan eli saviastioiden palojen perusteella voi tosiaan kertoa vähän tarkemmin, että milloin siellä on asuttu. Ja tässä on esimerkki
varhaiskampakeramiikasta ja sitten tällaista kuoppakoristeista keramiikka, joka on nuorempaa. Tämä on reunapala saviastiasta. Eli astiat oli koristeltu tämmöisinä urre- tai viiva koristeilla tai niin saven painetuilla leimoilla tai vedetyillä viivoilla ja sitten tällaisilla saven painetuilla pyörillä uupilla. Tässä esimerkki myöhäiskampakeramiikasta, joka on noin 5000 vuotta vanhaa. Tämä on reunapala. Tässä on vähän niukempaa koristelua, hyvin pieniä pistemäisiä painanteita, jotka muodostavat riviä. Ja tässä taas täysin koristelematon pala, mutta se on erikoinen siksi, että sen astian suun muoto on erilainen. Se ei ole suora kuin noissa niin vanhimmissa kivikausastioissa, vaan tällainen loivasti S-muotoinen. Ja on arvioitu, että tämä on niin sanottu nuorakeramiikka, eli yleensä ne on koristeltu tämmöisillä nuorapainanteilla. Ja jos se on sitä, niin se on sitten kuulunut väestölle, joka on tullut Suomeen todennäköisesti eteläpuolelta, Baltian suunnalta ja väestölle, joka osasi jo kasvattaa karjaa. Eli niin sanottu vasarakirveskulttuuri, joka levisi Etelä-Suomeen noin 4500 vuotta sitten. Eli näiden löydön perusteella voi sanoa, että kyllä tällä Pyhäniemmen asuinpaikalla on asuttu tosi pitkään, tuhansia vuosia, mutta ei välttämättä tämmöisenä yhtenä jaksona, vaan on todennäköisesti ollut myös taukoja, että ihmisiä on voinut vaihtua tai siis eri väestö on voinut tulla jostain muualla. Ja lisäksi täytyy muistaa, että kivikaudella ihminen myös liikkui tosi paljon, että riippuen siitä, että mistä sai parhaiten riistaa tai kalaa, niin vaihdettiin vuoden sisällä niitä asuinpaikkoja. On voinut olla 2 tai jopa useampikin paikka käytössä niin samalla perheellä tai suvulla. Ja ne sitten siirtyivät vuoden aikana paikasta toiseen. Mutta tällaisten asioiden selvittäminen, niin tämän konkreettisen asuinpaikan kohdalla tietysti vaatii lisää tutkimuksia. Ja tämän paikan lisäksi täytyy sitten löytää ja tutkia saman porukan asuinpaikkoja muualla, missä he saattoivat asua esimerkiksi kesällä, niin se saattoi olla jopa merenrannalla. Mutta nyt siirrytään nuorempiin löydöihin ja ihan viime vuosina tulleisiin löydöihin, jotka ovat nekin hyvin kiinnostavia ja tärkeitä Kihniön historian näkökulmasta. Eli tämä Kirkkorannan rautakaapin polttohauta, joka sijaitsee ihan sen kivikausasuinpaikan vieressä, niin siihen kuuluu väkipuukko, ehänkärki ja yönsolki. Raudasta tehtyjä esineitä. Lisäksi niiden yhteydessä löytyy palannutta luuta. Palannut luu kertoo siitä, että kyseessä on
polttohautaus. Eli rautakaudella se yleisin hautaustapa ollut Suomessa tosiaan polttohautaus ja vainajan jäännökset, eli ne palaneet luut sitten haudattiin niiden esineiden kanssa, jotka kuuluivat sille vainajalle. Ja näiden esineiden perusteella se hauta ajoittuu noin vuosin 650-750, eli reilusti yli 1000 vuotta vanhasta hautauksesta puhutaan. Ja täältä näkee, minkä näköistä maasto siellä on, mutta te varmaan kaikki tiedättekin. Ja ihan samanlaista maastoa kuin se kivikauden asuinpaikka. Ja siinä mielessä tämä hauta siis poikkeaa muista niin kuin, samanikäisistä hauista, mitä tunnetaan etelämpää Pirkanmaan alueelta, niin lähimmät rautakaalliset kalmistot ja haudat, niin niitä löytyy Ikaalisten alueelta ja Hämeenkyröstä, mutta toisaalta myös Etelä-Pohjanmaan puolella niitä on sitten. Niille on ehkä kuitenkin pidempi matka. Ja näistä löydöistä on kerrottu Ulla Moilasen ja Sami Ranisen artikkelissa Muinaistutkija-lehdessä. Näyttää, mulla on se mukana tässä, mutta tosiaan se artikkeli löytyy myös internetistä. Ainakin eilen katsoin tosiaan, että Helsingin yliopiston sivuilta löytyi, kun hain muistaakseni nimellä Kihniö tai Pyhäniemi, niin kyllä tämä artikkeli löytyi sieltä. Ja he pohtivat siinä artikkelissa, että kenelle tämä hauta sitten on kuulunut. No, yksi versio on se, että kyseessä on eränkävijän hauta. Tämä esineistö on siis sama tyyppiä, siis saman näköistä kuin esineistö, mitä löydetään sieltä etelämpää Kokemäenjoen varrelta ja Satakunnasta ja niin sanotun rautakautisen kalmistokulttuurin alueelta. Ja tämä rautakautinen kalmistokulttuuri oli levinnyt Satakunnan meren rannikon suunnalta sisämaahan Kokemäenjokea pitkin alkeen noin 300-luvulta. Ja Merovingi-ajalla eli 600-700-luvulla niitä kalmistoja oli jo hyvin monin paikoin Kokemäenjoen vesistön alueella. Ja tosiaan ne pohjoisimmat tälle kalmistokulttuurille kuuluneet haudat tai kalmistot, joista löytyi näitä polttohautauksia ja esineitä, niin ovat tosiaan Ikaalisissa. Voidaan taas
palata tähän karttaan, josta oli aiemmin puhetta. Eli täältä Kyrösjärven pohjoisrannalta löytyy niitä kalmistoja, jotka kuuluvat tälle rautakautiselle kulttuurille. Ja se väestö, joka on jättänyt nämä haudat, on jo viljellyt maata, eli maanviljely oli koko ajan yhä tärkeämpi elinkeino. Aluksi oli tietysti aika vähäistä maanviljely ja päälle se kaskeamista, mutta sitten vähitellen siirryttiin sitten vakinaisen peltoviljelyyn ja varsinkin tämän Merovingiajan jälkeen viikinkiajalla ja ristiretkiajalla ja keskiajalla sitten voisi puhua jo siitä, että tämän väestön pääasiallinen elinkeino oli maanviljely. Mutta kuitenkin edelleen myös metsästyksellä ja kalastuksella oli tärkeä rooli. Ja eränkäynti oli tärkeä osa näiden väestöryhmien elämää ja taloutta. Ja näitä jokireittejä pitkin eränkävijät pääsivät hyvin pitkälle sisämaahan. On pitkään ollut vallitsevana teoriana tosiaan, että eteläisen Suomen kaunistokulttuurin piiristä on tullut näitä eränkävijöitä hyvin pitkälle pohjoiseen, siis jopa Lappiin asti jo rautakaudella. Ja sieltähän löytyy myös näitä eteläisiä, tyypiltään, muodoltaan eteläisiä esineitä, rautaesineitä ja pronssiesineitä, ennen kaikkea siis aseita, niin Pohjois-Suomesta, Kainuusta varsinkin ja muilta alueilta. Ja niistä on kirjoittanut aika moni tutkija, esimerkiksi Matti Puure, joka on kirjoittanut tämän Parkanon ja Kihniön kirjan esihistoriallisuuden, ja hän on kirjoittanut myös Pohjois-Pohjanmaan ja Lapin esihistoriasta, ja hän kirjoitti tosiaan, että viikinkiajalla on alkanut tällainen ekspansio etelästä, että eränkävijät etelä- tai ehkä enemmän Lounais-Suomen alueelta niin käyvät eräretkillä hyvin kaukana pohjoisessa. Ja mahdollisesti näin on ollutkin, että nyt kuitenkin viime vuosina on esitetty myös vaihtoehtoisia teorioita, joiden mukaan nämä niin sanotut erämaahaudat ja nämä esineet, niin ne eivät välttämättä kerro siitä etelästä Hämeestä tai Satakunnasta tulleesta väestöstä, vaan ne ehkä kuuluvat kuitenkin paikalliselle väestölle, saamelaisille. Ja kuitenkin esineitä on voinut kulkeutua sinne kaupan seurauksena. Ja niitä on voitu sitten laittaa haudoihin. Ja esimerkiksi viime vuosina on tutkittu yksi polttohautaus Kuopiossa, ja sielläkin oli näitä eteläiselle hauta- tai kaunistokulttuurille tyypillisiä esineitä, mutta
keramiikkaa, joka sieltä löytyi. Astianpalat olivat niin sanottua asbestikeramiikkaa, joka kertoo selvästi sisämaan vanhasta väestöstä, eli niin sanotuista lappalaisista tai kieleltään varmaan niin saamelaisväestöstä, joka käytti sitä asbestisekoitteista keramiikkaa. Eli se tapaus kertoo selvästi, että tosiaan se paikallinen väestö on voinut saada näitä esineitä haltuunsa ja laittaa niitä hautoihin. Ja tästä Pyhäniemen kirkkorannan haudasta ei ole tällä hetkellä lopullista vastausta yksiselitteistä. Ja näin Ulla-Moila ja Sami Rainen kirjoittavatkin, että se voi olla eränkävijän hauta, eli ihminen, joka oli tullut sieltä jostain etelän suunnalta, niin oli haudattu tähän. Tai se voi kuulua niihin niin sanottuihin erämaahautoihin, jotka eivät välttämättä ole niitä suomalaisväestön hautoja, vaan paikallisen väestön hautoja. Tämä on tällä hetkellä vain yksi tällainen tapaus Kihniön alueella ja lähialueilla, niin lähimmät tätä muistuttavat tapaukset niitä on Keski-Suomessa esimerkiksi, ja muistaakseni Ruovedelläkin oli vähän tätä muistuttava tapaus. En nyt muista kuitenkin yksityiskohtia, mutta kuitenkin Moilanen ja Rainen mainitsevat niitä artikkelissaan. Mutta kuitenkin niitä tunnetaan tosi vähän. Ja mahdollisesti muun muassa tämän metallinetsin harrastuksen ansiosta samantyyppisiä hautoja löytyy lisää, ja silloin niistä arkeologit osaavat sanoa paljon enemmän kuin tällä hetkellä. Mutta tosiaan tämän hautapaikan on käynyt tarkastamassa maakuntamuseon arkeologi Kirsi Luono, ja sitten seuraavana vuonna Teemu Tiainen Heilu Oy:stä, joka teki siellä inventointia siihen Pyhäniemen kehityshankkeeseen liittyen. Ja hän on jatkanut inventointia myös tänä kesänä, mutta sen tuloksia ei ole vielä tullut. No sitten siirrytään vielä näihin hiili- tai terohautoihin. Samalla alueella kuin nämä kivikautiset löydöt, eli Pyhäniemen asuinpaikan pohjoisosasta on 2000-luvulla 2004 löytynyt sellainen laajahko alue, missä oli tosi paljon hiiltä maaperässä, ja löytyi piinpala, mahdollisesti tuluspiitä. Ja kävin sitten tarkastamassa tätä paikkaa vuonna 2019 ja havaitsin siellä 2 tällaista kuoppaa, joiden läpimitta on noin 3 metriä ja syvyys alle metrin. Ja niitä reunustaa tällainen matala, osin epämääräinen maavalli. Ja niistäkin löytyi hiiltä. Ja totesin, todennäköisesti kyseessä ovat hiilimilut tai hiilihaudat, eli sellaiset kuopat, joissa poltettiin hiiltä.
raudanvalmistusta, vaan eli pajan käyttöön tarvittiin puuhiiltä ja sitä on valmistettu tällaisissa kuopissa. Eli näitä hiiliniiluja on ollut erityyppisiä ja eri muotoisia. Kaikki eivät näytä täältä. Mutta sitten kun viime vuonna Teemu Tiainen sitten oli inventoimassa, niin hän löysi lisää näitä kuoppia, joiden pohjassa oli selvä hiilikerros, mutta se jäi epävarmaksi, ovatko ne kaikki hiiliniiluja vai onko osa niistä tervahautoja. Eli tässä on tällä hetkellä epävarmuus niiden suhteen ja asian selvittäminen vaatisi siis lisää tutkimuksia, mutta tosiaan ne ovat joko hiilen tai tervan polttoon liittyviä rakenteita. Ja suurin osa niistä ajoittuvan pääsääntöisesti historialliselle ajalle keskiajasta lähtien ja varsinkin 1600-luvulta lähtien on paljon tervahautoja, mutta tässä tapauksessa yhdestä hiilikuopasta otetusta hiilinäytteestä saatiin aika yllättävä ajoitus. Eli Teemu Tiainen on inventoinnin yhteydessä ottanut sen hiilinäytteen ja lähettänyt radiohiililaboratorioon ja sieltä saatiin ajoitus, joka menee viikinkiajalle. Eli kyseessä on todennäköisesti yli 1000 vuotta vanhasta rakenteesta. Toki tässä täytyy ottaa huomioon, että näihin hiilinäytteisiin voi liittyä sellainen epävarmuus, että jos se itse puu oli kovin vanhaa, niin sen puun ikä voi siirtyä tavallaan siis sen ajoitustulokseen, koska me emme tiedä, onko se hiiltyn puun osa, onko se puun rungon keskeltä vai reunalta. Eli reunalta on ne nuorimmat osat tietysti ja silloin se ajoittaa sen hiilikuopan paljon tarkemmin kuin jos meillä on pala jostain niin kuin hirren sisäosasta. Et silloin tietysti voi olla, että se hiilihauta on 100 tai jopa parikin 100 vuotta nuorempi kuin tämä ajoitus, mutta joka tapauksessa se on hyvin poikkeuksellinen ja vanha ikä tämän tyyppiselle hautalle nykytiedon mukaan. Eli tähän asti vanhimmat tiedossa olleet hiiliniilut olivat Jyväskylästä. Sielläkin oli Teemu Tiainen tehnyt tutkimuksia ehkä pari vuotta aikaisemmin, en muista, mutta tosiaan sieltä saatiin yhdestä hiilihaudasta ajoitus, joka meni 1300-luvulle tai 1200-luvun loppuun. Mutta tämä Pyhäniemen ajoitus on siis yli 300 vuotta vanhempi ja mahdollisesti siis rautakausi viikinkiaikainen. Ja tietojeni mukaan niin yhtä vanhaa ajoitusta ei ole näistä rakenteista koko Suomesta vielä saatu. Ja siinä mielessä tämä on hyvin merkittävä löytö ja tutkimustulos. Ja tietysti syntyy paljon kysymyksiä näihin löydöihin liittyen, että mitä ne meille kertovat, että ketkä olivat ne ihmiset, jotka kävivät siellä ja yksi niistä oli sitten haudattu ja ketkä sitten tekevät niitä hiili- tai tervahautoja ja kenen käyttöön
miksi niitä tarvittiin siellä useampia, niin kaikki näihin kysymyksiin voi yrittää saada vastauksia tai ainakin mahdollisia vastauksia käyttämällä vanhempia historiallisia tietoja, mitä Kihniön alueelta on. Olen tässä käyttänyt aika paljon Mauno Jokipiin kirjoitusta Parkanon ja Kihniön kirjassa. Nehän on kirjoitettu tosi hyvin Kihniön eräkaudesta ja varhaishistoriasta. Ja hän mainitsi muun muassa, että vanhimman arkistolähteen mukaan Kihniössä oli vuonna 1552 10 eräsijaa. Ja muun muassa Kankarijärvellä oli 3 hämeenkyröläisen käkisuun eräsijaa. Ja lisäksi myöhemmän Kihniön kylän alueella eli Sulkujenjärven ja Korposjärven rannoilla oli vielä 2 eräsijaa ja sitten niitä oli myös Nerkoossa. Tällainen eräsijojen keskittyminen Pyhäniemen alueelle tai lähiympäristöön, eli Kankarijärven seudulla on tosi tärkeä tietysti. No, eräsija tarkoittaa sellaista paikkaa, missä eränkävijät juuri sieltä etelästä, sen kalmistokulttuurin alueelta, Hämeenkyrön ja Ikaalisten alueelta, ehkä joskus jopa etelämpää, niin kävivät kalastamassa, metsästämässä ja mahdollisesti käyvät kauppaa paikallisen väestön kanssa. Ja sitten siihen erämaatalouteen kuului myös kaskeaminen, usein myös rautamalmin nosto järvestä ja raudan sulatus tai poltto. Ja Jokipiin mielestä nämä eräsijat Kihniössä, varsinkin Kankarijärven eräsijat, niin kertovat paljon vanhemmasta toiminnasta kuin se itse lähteisi 1500-luku. Todennäköisesti 1100-1200-luvun erämiesten retkistä. Eli puhutaan rautakauden lopusta ja kesken alusta. Siltä ajalta ei oikeastaan ole historiallisia lähteitä. Tai se historiallinen aika vasta alkaa Suomessa ja ensimmäiset kirjalliset tiedot Suomesta ilmestyvät. Eli tässä tilanteessa tietysti arkeologialla on tosi tärkeä rooli. Ja arkeologisen tutkimuksen avulla me voidaan selvittää näitä asioita, mutta se vaatii paljon tutkimusta ja paljon aikaa tietysti. Mutta tämä on yksi tärkeä asia kuitenkin, jos yritetään tulkita jotenkin näitä merovingiaikaisen haudan löytöjä ja oletetaan, että ne kuuluivat eränkävijälle, joka on tullut sieltä etelästä, niin silloinhan voi pitää mahdollisena, että tällä eränkäynnillä on paljon vanhemmat juuret. Mahdollisesti siis jopa ennen viikinki-aikaa on jo lähdetty näille retkille sieltä Ylä-Satakunnan suunnalta ja Hämeen suunnalta. Niin, ja vielä se oli mielenkiintoista tosiaan todeta, että näiden arkistolähteiden mukaan
koko Ylä-Satakunnan kihlakunnan alueista nimenomaan kyröläisillä oli eniten näitä eräsiöjä. Eli niille oli selvästi tämä eränkäynti tosi olennainen osa niiden elämää ja taloutta. No sitten vielä yksi mielenkiintoinen seikka, johon myös inventoinnin yhteydessä oli kiinnitetty huomiota, niin tässä on pitäjän kartta vuodelta 1900. Ja kun katsotaan sen paikan nimiä, niin me huomataan, että tämä Pyhäniemi, jonka kärki oli erillisenä saarena vielä, niin se pääosa, joka on kiinni tässä mantereessa, oli nimeltään Majaniemi. Ja nämä maja-alkuiset paikan nimet, Maja tai Pirtti, tai joskus Kota on niitä erilaisia, niin hyvin usein kertovat nimenomaan eräsijasta. Eli silloin kun perustettiin eräsija, niin tietysti piti rakentaa jonkinlainen asumus, niin jonkinlainen maja tai pirtti. Ja on siis hyvin mahdollista, jopa sanoisin todennäköistä, että jossain täällä nykyisen Pyhäniemen alueella oli yksi näistä eräsijoista. Missä ne loput kaksi olivat, on vaikea sanoa, mutta kun niitä peltoja ei vielä 1900-luvullakaan ollut hirveästi, vaan ne on tällaisia yksittäisiä läikkiä kartalla, niin voi hyvin olettaa, että osa niistä ainakin jatkaa sitä eräkauden ja 1500-luvun eräsijojen kaskeamis- ja niittyalueiden käytön perintöä tavallaan. Mutta tämän kartan valossa niin näyttää myös siltä, että myös tämä Ristäniemi ja Tarsia ovat tämän Pyhäniemen ympäristön vanhimpia asuinpaikkoja. Niitä ei ole arkeologisesti tutkittu lukuun ottamatta niitä kivikautisia löytöjä, joista olen maininnut. Mutta tosiaan arkistolähteistä tiedämme, että tämän 1500-luvun puolivälin eräsijan luettelon jälkeen niin tänne alkoi tulla uudisasukkaita Ruoveden puolelta ja siitä lähtien pikkuhiljaa asutusta on tullut lisää ja me oikeasti siirrytään täällä historiallisen aikaan ja pysyvään talonpoikaisasutukseen, joka viljelin maata. Toki kaskeminen oli edelleen tärkeä ja kalastus ja metsästys. Eli muutokset elinkeinoissa ovat hyvin kipeitä ja tapahtuvat vähitellen. Mutta tosiaan tämä Majaniemi paikan nimi on tosi merkittävä tässä. Ja myös se, että juuri sen kohdalta tai lähialueelta löytyivät nämä rautakautiset löydöt. Eli se rautakautien hauta ja sitten mahdollisesti jo rautakaudella alkaneen hiilen tai tervan polton merkit. Ja toivottavasti tulevat tutkimukset sitten paljastavat lisää yksityiskohtia tai todisteita tästä eränkäynnin
historiasta tällä alueella. Ja onko todellakin tämä vesireitti, joka oli varmasti jo kivikaudella käytössä, niin onko siihen liittyen niin tämä Pyhäniemen hauta ja nämä hiili- tai tervahaudat sitten syntyneet. No, tässä on vanhin kartta, jossa Kihniö näkyy. Hans Hansen piirtämä kartta noin vuodelta 1650. Täällä me nähdään tämä sama vesireitti, Kyrösjärvi ja siitä pohjoiseen Parkanon kautta tänne Kihniön alueelle, niin tässä lukee Kihniön by, Kihniön kylä, eli nämä 3 järveä, jotka on nuoremmissakin kartoissa, ja sitten Kuilasjärvi tässä lännempänä, ja tässä on Nerkojärvi. Tämä on aika sellainen epätarkka kartta tietysti, mutta kyllä tälläkin on tietysti oma merkityksensä historiallisena lähteenä muun muassa tämän vesireitin näkökulmasta. Ja tässä on vähän nuorempi kartta vuodelta 1806, jossa näkyy taas tämä Kankarijärvi, Kangarjärvi ja tämä järviketju, joka siihen liittyy. Ja sitten etelässä on Nerkojärvi, josta Oja taas laskee tähän samaan järviketjuun. Ja pohjoisempana Kihniön kylän alueelle Kihniönjärvi, joka taitaa olla nykyisin, onko se Korhosjärvi, niin nimi on vaihtunut. Ja siitä lähtee Kihniönjoki jo pohjoisen Pohjanmaan suuntaan. Eli tässä me ollaan paitsi tässä tärkeässä vesireittien risteyksessä, jotka tulevat eri suunnissa ja liittyvät toisiinsa tässä Pyhäniemen alueella, niin ollaan myös kahden tärkeän kahden eri maakunnan vesireittien yhtymäkohdassa. Eli tähän päättyy se Kyrösjärven reitti, joka menee Satakunnan puolelle, ja täältä alkaa sitten Kihniönjoen Seinäjoen reitti, joka menee Pohjanmaalle. Ja voi olettaa, että tällä reitillä on ollut vähintään yhtä suuri merkitys kuin kivikaudella myös rautakaudella, ja tämä Kihniön Pyhäniemen polttohauta mahdollisesti kertoi juuri siitä tämän reitin käytöstä, eränkäynnistä, joka ehkä jo silloin on alkanut, tai ainakin tämä reitti oli tiedossa, ja tämän saman reitin varreltahan on muitakin rautakautisia löytöjä, yksittäisiä esineitä, ei kiinteitä jäännöksiä, mutta kyllä niitäkin voi tulevaisuudessa vielä löytää. Ja niin tässä sama vesireitti tässä vuoden 1806 kartassa. Ja tosiaan, jos vielä hetki aika käytetään noihin terva- ja hiilihautoihin, niin koivutervan valmistusta on Suomessa ollut mahdollisesti jo kivikaudella. Siitä on merkkejä kivikautisesta asuinpaikoilta. Ja Skandinaaviassa terva on käytetty ainakin pronssikaudella. Mäntytervan
käytössä Pohjois-Euroopassa on kirjallista tietoa ensimmäiseltä vuosisadalta, eli roomalaiset kirjoittivat tästä asiasta. Ja kielitieteen mukaan niin samana aikana suunnilleen terva ilmestyy Suomeen myös sanana tai terminä tulee käyttöön. Joten voidaan sanoa, että vaikka kovin vanhoja tervahautoja ei tunneta, niin ei kuitenkaan voida pitää täysin yllätyksenä siitä, että on löytynyt tervahauta viikinkiajalta esimerkiksi. Että sehän on selvä, että jonkinlaisen tervan valmistuksen tarkoitettuja rakenteita pitää olla. Ja vanhimpana tyyppinä pidetään sellaista rännihautaa, eli se on sellainen ojamainen kaivanto, johon niitä puita oli laitettu ja peitetty maalla tai turpeella. Mutta niistä ei ole kuitenkaan tällä hetkellä vielä käytettävissä kovin montakaan ajoitusta. Niitä pitäisi tutkia enemmän ja ajoittaa niitä jäännöksiä, jotta me saadaan enemmän tietoa sen tervanpolton varhaisista vaiheista Suomessa. Mutta periaatteessa ei voi pitää mahdottomana sitä Teemu Tiaisen oletusta, että osa näistä hänen tutkimista kuopista olisi tervahautoja ja osa voisi mennä jopa siis rautakaudelle. Mutta tervan poltto muuttui täysin sitten 1600-luvulla, kun tervaa tarvittiin niin siitä lähtien ainakin paljon enemmän ja sitä ruvettiin polttamaan isoissa tervahaudoissa, joiden läpimitta on noin 10 metriä ja syvyyttäkin voi olla pari metriä. Ja niitä tosiaan olen maininnut aikaisemmin, että tällaisia tervahautoja on myös Kihniön alueelta löytynyt viime vuosien inventoinnissa ja niitä on paljon vielä odottamassa maastossa arkeologin käänteet. Niitä on merkitty maastokarttoihin, mutta kaikki arkeologit eivät ole käyneet vielä tarkastamassa maastossa. Ja varsinkin Pohjanmaalla tämä oli hyvin tärkeä ja mittavakin talouden osa, tämä tervanpoltto, ja se levisi myös Kihniön alueelle. Ja jos puhutaan hiilimiluista, niin niitä tunnetaan Norjasta aika paljon myöhäisrautakaudelta, eli viikinkiajalta esimerkiksi, ja siitä eteenpäin, eli myös keskiajalta. Ja mainitsin myös nämä Jyväskylän hiilimilut. Niin tässä kontekstissa tavallaan niin ei voida pitää myöskään kovin mahdottomana, että täällä Kihniössä olisi näitä kuoppamiiluja jo rautakauden lopussa, mihin tämä Pyhäniemestä saatu ajoitus viittaa. Ja kun ne liittyvät raudan valmistukseen, niin tietysti täytyy toivoa, että Pyhäniemen alueelta tai jostain ympäristöstä löytyisi myös raudan valmistuksesta merkkejä, niin silloin tietysti olisi helpompi yhdistää nämä haudat nimenomaan hiilen ja raudan valmistukseen. Mutta nämä tervan tai hiilen poltto, eli siis raudan valmistus, siis jompikumpi, mahdollisesti molemmat,
niin mikä on voinut niiden merkitys, jos kyseessä on todellakin näin vanhoista toiminnan merkeistä, niin sitten niin silloin mielestäni nekin voidaan aika suurella todennäköisyydellä yhdistää tähän eränkäyntiin, niihin eräsijoihin ja tähän vesireittiin. Kyseessä on hyvin pitkä vesireitti ja kahta suurta aluetta yhdistänyt reitti kaiken lisäksi, niin minusta täytyy miettiä, että minkälaista nykyisin sanoin, minkälaista infrastruktuuria tällainen reitti kuitenkin olisi vaatinut. Ihmiset ovat liikkeellä viikkokausia ja veneillä liikkuvat näitä vesiä pitkin, niin siinähän voi olla tarvetta sekä tervalle että rautaesineille. Niin ei ole mahdoton ajatus minusta, että tämäkin tuotanto tai nämä jäännökset, mitä sieltä on löydetty, että ne palvelisivat jotenkin tätä vesireittiä tai sen käyttäjiä. Ja se, että ajoitus viittaa viikinkiaikaan, niin silläkin on oma merkityksensä, koska juuri viikinkiajalla vilkastui turkiskauppa Euroopassa ja Lähi-idässä. Eli viikinkien ansiosta se kaupankäynti on saanut aivan siis mittavat laajan mittakaavan. Niitä turkiksia on ostettu Suomesta esimerkiksi ja viety sitten johonkin Keski-Aasiaan ja sieltä taas niin kuin takaisin on tullut hopeaa Skandinavian ja jonkin verran myös Suomeen. Merkkiä tällaisesta eränkäyntiin liittyvästä kaupankäynnistä niin on saatu esimerkiksi Pirkkalan Tursiannotkan rautakaudessa asuinpaikan kaivauksissa. Eli nämä asiat liittyvät toisiinsa ja siinä mielessä voisin toistaa vielä kerran, että nämä Pyhäniemen alueen löydöt ovat todella tärkeitä ja merkittäviä ja liittävät Kihniön historian tähän niin kuin suuremman mittakaavan historian ja historiallisiin prosesseihin, jotka alkoivat joskus rautakauden puolivälissä ja sitten aktivoituivat erityisesti viikinkiajalla ja sitten jatkuivat keskiajalla. Kun sitten tilanne alkoi muuttua, niin valtion vaikutuksesta ja uusien asutusvirtausten myötä ja vakituisen viljelyväestön kasvun myötä, että sitten muuttuivat pikkuhiljaa nämä elinkeinot ja kauppareitit ja kauppatavaran sisältökin. Ehkä mä lopetan tähän ja yritän vastata kysymyksiin. Mä tarkennan vielä sitä hiilidioksidin paikkoja, voisiko se liittyä niihin rautatalmistukseen. Siinä on valmistettu hiiltä, niin siellä on valmistettu myös rautatalmistukseen. Joo, siis hiiltä nimenomaan tarvittiin raudan valmistuksen, mutta se itse raudan valmistus on voinut olla eri paikassakin tietysti. Eli tässä jos käännytte vanhaa karttaa siitä. Siinä, tuossa siis lukee Kangari eli G-kohdalla on tuollainen Kalliosari. Hieno hiekkaranta ja
käyty 10 kertaa siinä uimassa, että kun kahlaa parikymmentä metriä, niin muuttuu erittäin epämiellyttäväksi se pohja. Siellä on järvimalmia. Että olisiko tässä mahdollisesti ollut sitten malmin lähde? Kyllä hyvin mahdollisesti, jopa sanoisin todennäköisesti, että nimenomaan käytettiin järvimalmia, nostettiin järvien pohjasta sitä malmia. Joo. Miten toi mahdollinen sitten raudan ja hiilen valmistus sitten sopii yhteen tähän ajatukseen siitä, että on ikään kuin tämmöinen eränkäynnin tukikohdasta kyse, että onko se, tunnetaanko niitä muualla sitten tällaisia, että ikään kuin kuitenkin kuulostaa aika isolta operaatiolta niin kuin eränkäynnin tukikohtaan valmistaa sellaiset paikat, että siellä pystytään paikallisesti sitten tekemään ikään kuin sitä malmin jalostusta ja raudan tekoa niin kuin alusta ryhden, että onko ikään kuin noin väliaikaisiksi ajateltavaksi tukikohtaan ikään kuin muualla tavattu sellaista, että oltaisiin hirmuja panostettu. Joo, no kyllä tiedetään, että tosiaan eränkäynti ja eränsijoihin on liittynyt myös raudanvalmistus. Ei sitä joka paikassa tietenkään ollut, mutta joistakin paikoista on sellaisia havaintoja. Ja nämähän eivät ole kovin lyhytaikaisia. Et silloin kun on tultu, vallattu joku alue, hyvä pyyntialue, niin perustettu, tehty jonkinlainen asumus, niin on sitten siirtynyt sukupolvesta toiseen niin kuin jopa vuosisatoja. Se on edes sija, se ei ole tavallaan niin kuin sille maanviljelijälle niin kuin tavallaan se vakituinen asunto, mutta siellä on käyty vuodesta toiseen niin kuin ehkä satoja vuosia. Ja on käyty varmaan useammankin kerran vuodessa, ainakin 2 kertaa on käyty. Niin on käyty kesällä, on käyty talvella. Ja kyllä minusta kuulostaa järkevältä, niin jos on varsinkin ollut useampi tällainen eräsiä saman järven rannalla. Ja lisäksi koko ajan kulkee ihmisiä niin tätä vesireittiä pitkin Pohjanmaalle takaisin. Niin kyllä sillä raudalla oli käyttöä varmasti. Keskustelun kautta on tullut yksi kysymys. Onko palaneesta luvusta mahdollista edistää DNA:ta? Muistaakseni ei. Et saattaa olla jotain poikkeustapauksia, että sen säilyneisyydessä pitää olla joku seikka, että siitä on riittävästi, mutta pääsääntöisesti ei.